olisivat tyytyväisiä, koska jos viime päivän lausuntoja on lukenut, niin siellä ne näyttävät olevan ne kaikkein tyytyväisiä. Tässä ei tehty rajuleikkauksia. Rajuleikkaus olisi se, jos olisi leikattu menoja 2 kertaa enemmän, kuten keskusta esittää. Se olisi raju. Mutta tehtiinkö näitä päätöksiä, jotta luottoluokittajat olivat tyytyväisiä? Ei sen takia, että luottoluokittajat on tyytyväisiä. Otetaan se tavallinen lapsiperhe, joka nyt tässä menettää jonnekin laskelmien mukaan 2-lapsinen perhe, jossa on 100 000 asuntolaina, niin 680 euroa vuodessa. Aivan. Jos ei tehtäisi tällaisia toimenpiteitä, niin mikä olisi sitten se seuraus? Seuraus oli se, että meillä esimerkiksi korkotaso nousisi. Paljonko 1%, vain 1% koron nousu asuntolainassa merkitsi tuolle perheelle 1 000 euroa vuodessa. Pelkästään 1% asuntolainan korko enemmän menetystä kuin tällä. Ja sen takia tässä yritetään nyt estää se, että se raha ei sieltä lapsiperheestä tai muuta kautta. Se kysymys siitä, että kun tehdään leikkauksia, tehdään veronkorotuksia, niin pidetäänkö kiinni siitä periaatteesta, että niiltä, joilla on kaikkein heikoin tilanne, työttömyyt, eläkeläiset, opiskelijat, lapsiperheet, niitä ei laiteta maksamaan tämän laman laskuja. Ja valitettavasti nyt tässä budjettikehyspaketissa esimerkiksi työssä käyvät lapsiperheet ovat tosi isolla osuudella suhteessa tuloihin maksumiehinä. Työttömät, opiskelijat, eläkeläiset. Miksi emme painottaisi, että olisimme halunneet enemmän veropuolta, oltaisiin löydetty sieltä helposti tarvittavat veron korotukset, jotka ovat olleet myös oikeudenmukaisia. Lisännyt kaverannut tuloeroja ja nimenomaan sitä, mitä on peräänkuulutettu, että kaikki on mukana tässä. Hyvä katsoa vähän makua siitä, että mitä niissä kehysriihineuvotteluissa ollaan puhuttu näin jälkeen. Varmaan tämmöisiä just keskustelitte, mutta mitä vastaatte Paavolle? Mennään sitten lapsilisiin tarkemmin. Mielestäni vähän epärealisesti kuvan, että ei olisi tehty niitä veronkorotuksia, mistä tuossa puhuin. No sinne, en tiedä kuka ne hoiti sitten, kun itse läksi sieltä pois. Ne veronkorotukset, joissa on nimenomaan tämä progressiivinen elementti. Ja sen takia, kun puhutaan lapsilisiä 110 miljoonaa, niin kyllä lapsiperheiden keskuudessa on myös niitä hyvätuloisia. Tarkistin tulodesileittäin lapsiperheiden määrästä. Me otetaan 2 korkeinta desiiliä, eli varakkaimmat lapsiperheet, suurituloisimmat. Sieltä löytyy 2 ylimmästä luokasta yli 100 000 perhettä. Okei. Ja sen takia 110 ei mene kaikki pienituloisille. Nyt ketä oli, Jouni Vatman kysyi, että ketä oli vääntämässä siitä, että saatiin näitä solidaarisuusveroja, pääomaveroelementtejä. Me olimme siellä taistelemassa, mutta me viimeisen asti käytiin taistelua, mutta se ei riittää. Okei. Mutta te leikkaatte ja te korotatte veroja, ettekä käytä siis riittävästi kiinnitä huomiota siihen, millä tavalla saadaan uutta kasvua aikaa vielä kertaan. Leipä löytyy. Ja se, mikä on kaikista kiireisin asia tässä tilanteessa, olisi nyt luoda sellainen tehopaketti, kasvun paketti, jolla pannaan niitä pullonkauloja poistettaisiin, mitä nyt on. Se on ihan ainoa pullonkaula. Tämän eurooppalaisen rahoituksen regulaation seurauksena on käynyt niin, että vaikka pankeilla on rahaa, ne eivät pysty luotottamaan, ne edellyttää entistä suurempia vakuuksia yrityksille. Yrityksellä on entistä pienemmät vakuut. Yritykset eivät sitä se rahaa, mitä ne välttämättä tarvitsisi, jotta kannattavakin toiminta saataisiin pyörimään, jotta työtä voitaisiin tarjota ihmisille, joille nyt joudutaan maksamaan työtä. Nyt mä keskeytän erittäin tyylikkäästi, koska mennään eteenpäin. Lapsilisien leikkaaminen, se herättää tunteita.